Nico Freeman jälleen voitto jatkoajalla huikeen taistelun jälkeen. Mites pystyt nyt vetämään yhteen ton matsin tässä ihan muutama minuutti pelin päättymisen jälkeen? No ei tässä nyt hirveästi mitään ihmeellistä, että nyt vaan pitää lähteä keskittyä huomiseen. Et toi nyt oli ja meni ja voitettiin se, ei siinä. Huomenna on tärkeä päivä, mennään sinne päin. Niin yksi kerrallaan on nyt näitä voittoja tässä napsittu ja vaihto kerrallaan kliseisesti aina pitää edetä, mutta mites toi peli tänään kulki muuten? Ihan hyvin kulki, että kaksi kerran oltiin aika niskan päällä, kolmannes ne pääsi sitten tasoihin ja oltiin ehkä vähän alakynnessiin, mutta puolustettiin mun mielestä tosi hyvin ja sitten jatkoerässä, niin ei siinä mennyt kauan. Niin perinteisesti sitten se kysymys, että kertaas toi voittomaali. No ei, Panu heitti mulle siinä omalla sinisellä keskellä ja mä olin hyvässä vauhissa ja pääsin kiertämään sitten niiden paki ja ammuin sitten siitä etukulmasta. Kiitoksia, ei muuta kuin palautumaan ja tsemppiä huomisella. Kiitos.